Pahoittelen, kun olen vähän flunssainen ja ääni on vähän nasaalinen. Mutta ajattelin, että olisi tärkeää puhua vieläkin kolesterolista ja sen merkityksestä, koska on hirveästi väärinkäsityksiä sekä potilaiden keskuudessa että lääkäreiden keskuudesta siitä, että mikä on kolesteroli, kolesterolin lääkkeiden merkitys ja kolesteroli ylipäätään. Kuten olen aikaisemminkin totennut sitten lääketieteessä tai ihmisen fysiologissa ei ole olemassa mustavalkoisia asioita. Ja se tarkoittaa, että tällaista asiaa kuin hyvä ja huono kolesteroli ei ole olemassa. On olemassa kolesteroli, proteiinipartikkelit, lipoproteiinit, jotka kuljettavat kolesterolia ja muita rasvoja ja entsyymejä maksasta kudoksiin ja kudoksista takaisin. Mutta minkä takia ja milloin me sanotaan LDL-kolesterolia huonoksi tai pahaksi? Ja missä tulee se väärinkäsitys? Todellisuudessa LDL-kolesteroli eli kudoksiin kolesterolia ja rasvoja kuljettava partikkeli on erittäin tärkeä ja oleellinen osa ihmisen normaalia fysiologiaa, eli se ei voi olla millään tavalla huono. Mutta tietyissä olosuhteissa se rupeaa aiheuttamaan sairautta. Tai oikeastaan se ei aiheuta sairautta, vaan sen sairauden oire tai seuraus. Eli puhutaan taas kerran metabolisesta oireyhtymästä ja insuliiniresistenssistä, matala-asteisesta tulehdustilasta. Mitä se tarkoittaa? Maksaa ottaa LDL-kolesterolia, kiertävää lipoproteiinia verenkierrosta noin 3-4 päivän sisällä takaisin hajotettavaksi. Ja tämä prosessi on insuliiniriippuvainen. Tarkoitti sitä, että mitä korkeampi insuliini, sitä herkemmin otetaan näitä kiertäviä kolesterolia verenkierrosta maksaan ja hajotetaan. Jos ihmisellä on metabolinen oireyhtymä, insuliiniresistenssi, kakkostyypin diabetes, sitten maksan insuliini vaikutus on heikentynyt ja elimistö ei ota yhtä tehokkaasti enää näitä LDL-partikkeleita maksasta, verenkierrosta maksaan. Mikä tarkoitti sitä, että ne partikkelit jää kiertämään verenkiertoon turhan pitkäksi ja koska näiden pitoisuus nousee ja ne ikääntyy, ne ei toimi enää kunnolla, ne partikkelit, sitten nämä on ne, jotka rupeaa kertymään verisuolen seiniin. Ja vasta sen jälkeen, kun ne ovat kertyneet, ne ovat menneet verisuonen seinän sisälle, sitten ne oksidoitan. Eli näin sanotusti oksidoitu LDL verensuonen seinän kertyneenä on oikeasti se huono kolesteroli. Ja sen se, minkä takia lääkärit kirjoittavat kolesterolilääkkeitä laskemaan tätä LDL-tasoa. Mutta todellisuudessa se ongelma ei ole kolesteroli ikinä. Semmon sairauden seurausta oire. Todellinen ongelma on insuliiniresistenssi, matalastainen tulehdustila ja maksan insuliiniresistenssi, sokeriainevaihduntana häiriöt. Eli samalla tavalla niin kuin monella tavalla me terveydenhuollossa tällä hetkellä tehtään, hoidetaan lääkkeillä seurauksia, sitten kolesterolilääke on tässä tapauksessa samalla tavalla oiren mukana hoito. Eli meidän ainoa oikea hoito on korjata elintapamuutoksilla nämä virheelliset prosessit, jotka aiheuttavat huonon kolesterolin kertymistä verisuonen seiniin.